Ja sen jälkeen mä voin vihdoinkin toteuttaa mun toiveeni, että mä voisin kustaa PewDiePien naamalle. Ja ottaa sen kameralle. Mut ei mennä niin pitkälle vielä. Ajatellaan vähemmän. Ajatellaan vähän niinku pienemmällä tämmöisellä ajalla tätä. Ymmärtäkää sen. Me kehitetään tätä appi, että me saadaan se egomittari kaikkiin kännyköihin. Sen jälkeen me yhdistetään WhatsAppiin. Sitten me yhdistetään se Facebookiin. Me saadaan helvetisti rahaa, koska vittu kaikki Apple-käyttäjät käyttää saatana Facebookia aivan paremmana. Ja sen jälkeen me pyritään yhdistämään tätä Google Plussa, jonka jälkeen me saadaan yhdistettyä Google Plussa Facebookiin. Me kustaan ainakin niinku 2 ryhmän naamalle. Paras asia tässä on, mä en edes käytä Mackiä. Mä käytän PC:tä, mut ei me sitä tiedä. Se on se paras asia. Ja hei! Ajatelkaas nyt. Siis on ulkonäkö. Siis mitä menetään toi mitä neuvolle? Älä nyt oli hajottava! Älä nyt! Sä et oo... Et sä vaan tuon... Sä oot siis just sen näköinen ja sä esität. Keskity nyt siihen sun presentaatioon, no niin, jatka vaan. No, mä oon pahoillani, että mun hipsteruuteni hajotti sut noin paljon. Näyttää taas siltä, että tosiaan sä et oo ihan niin sinä tänään. Missä on Fedora on? Ja Mirko, leukaparta esiin! Leukaparta. Ja tosiaan, jos me nyt kumminkin ajatellaan positiivisesti, 2 vuodessa me ollaan kaikki tienattu ainakin 4 miljoonaa euroa. Okei? Ja tosiaan kun ajatellaan, niin tässä hommassa paras asia on se, että yksinkertaisesti me saadaan kustaa joka ikisen Apple-käyttäjän naamalle, jotka vittu yksinkertaisesti on niin saatanan ylhäällä jossain tuolla ilmoissa. Ne vaan leijuu siellä, kun ne pää on niin vitun täynnä kuumaa ilmaa. Ihan vaan sen takia, kun me ollaan niin progressiivista. Mikä tää Apple? Jne. Jumalauta. Paras kaveri on transseksuaali. No hei, come on! Jotkut mun parhaista orista on neekereitä. Oikeesti. No anyways. Siis me tiedetään, nämä idiotit ostaa vaikka paskaa tai kiviä maasta, jos siinä on Apple-logo. Niin. Mä ajattelin, että me voitais vetää tätä meidän homma vähän pidemmällä. Me ruvetaan marketoimaan paitoja, jotka, jos on USB-kaapeli, jossa on Apple-logo, saat yhdistää sen sun Apple-tietokoneeseen. Se ei tee yhtään vittu mitään. Ne ostaa sen silti. Ja me voidaan sanoa, että sä pystyt linkittämään sun uuden T-paidan sun egomittariin. Ja kato, se nostaa sitä egomittaria. Tosiaan, tää on ainoa tapa, missä sä pystyt nostamaan sitä egomittaria. Mitä enemmän vaatteet sä ostat? Eikös myydä T-paitoja, takkei, paitoja, alkkarei, kondomei? Ajatelkaa nyt! Ihmiset ostaa ihan mitä tahansa! Että ne voi tehdä jotain vitun tyhmää. Ihan vaan sitä varten, että se näkyy meidän Facebook-sivuilla. Ja me saadaan vitusti rahaa. Ja ei, siis tiedätkö mikä parasta? Ihan sama. Ihmiset ostaa miljoonittain näitä meidän appeja. Ja paitoja. Ja housuja ja kondomeja. Kaikkea muuta tommoista. Ja me voidaan myös laittaa killoja myyntiin. Ja kaikkea muuta tämmöstä. Tosiaan, jos ajatellaan, niin tiedätkö mikä kaikki on vielä helpompaa? Mä pistin jo meille Patreon-sivuun ja Kickstarterin.
Meitä kaikki supportetaan siitä. Siis mä sain jo ainakin 200 000 Patreon-supporteria, jotka kaikki supporttaa mua $50 kuussa ihan vaan siksi, että mä teen YouTube-videon, jossa mä sanon niiden nimen ja pelaan Five Nights at Freddy'siin. Jumalauta, mitä vitun idiootteja! Siis rahaa vaan sataa taivaalta ja mä käytän sen kaiken vitun kokaiiniin ja suoraan mun nenästäni jonkun saatanan jamaikalaisen vuoran vatsalta. Yrittäkää ajatella, kuin helposti sitä rahaa tulee. Nyt äkkiä se vaihtaa, kun sä muutut toks kohta. Vaihtaa lasit äkkiä, vois vaikka pelottaa. Sitä rahaa tulee sitä sataa taivaalta nykyään niin helposti, että se ei olisi mitään järkeä enää. Siis sä voit ruveta poliitikoksi ja oikeesti yrittää tehdä jotain. Sä oot ehkä 60 tonnia vuodessa. No helvetti, mun vuositulot on semmonen 3 miljoonaa vuodessa, ei siinä mitään. Ja mitä helvettiä mä teen? No mä kusen tässä normaalia Apple-käyttäjien kasvoille ja silloin tällöin haistetaan vitut poliiseille. Mä ajan tuon mun jättiläismäisellä City-maasturillani tossa noin ja silti mä syön helvetin, siis joka päivä mä käyn tosta Haraldista jossain muussa helvetin lihasyöravintola syömässä. Ja sit mä kirjoitan mun Patreoniin, että jumalauta, olipa hyvä salatjateria. Mä oon vegaani. Ja siis sieltä vaan 100 tykkäyksiä. Ei mitään rajaa. Sitten mä sanon yhdessä kohtaa, jumalauta, mä tarvitsen pikkusen lisää rahaa, että mä voisin ostaa itselleni podin. Ja jumalauta sitä 100 tänne näin. Jumalauta, ja haluaa yhden podin. Kyllä se nyt sen ansaitsee. Ja mä otan kuvaa jostain saatana maatilalta. Joo, tässä on poni. Oikeesti mä oon ostanut uuden vesiskootterin ja ajan silloin ympäriinsä tuon saaristossa, kun normaali saatana laiska paskaa, jotkut vitu sotaveteraanit yrittää helvetti olla siellä rauhoittu ja mä väristelen siellä ympäri. Haistakaa vittu, tää on nykyaikaa! Mitä, ette ole vielä kuollut? Jos me nyt realistisesti ajatellaan, niin kumminkin tää kuulemaan sitä, että me vaan kustaan normaalien käyttäjien silmään. Ja kaikkein helpoin asia tässä on sitä, että ne ei vaan ota sitä silmää, vaan ne vaan suusa ja nielee sitä. Ja jätkät, tää presentaatio loppui tähän. Mennään kaikkiin. Moro!